Tervehdys ja heti alkuun isot kiitokset Kalduavi Ultra Trail 2024 osallistujille, yhteistyökumppaneille, kaikille kannustajille, organisaatiolle, hengessä mukana olleille ja muutenkin tapahtumaan osallistuneille. Tapahtuma meni erittäin hienosti, oli ennätysyleisö, osallistujia lasten tapahtuma mukaan lukien yli 400 ja 2 päivänä oli toimintaa sitten Muurkamissa, Utsjoella, Kalduavin erämaassa ja Karikasniemelläkin kävivät sitten maantiepyöräilijät. Palautetta ollaan saatu tosi paljon, kiitos siitä, noin 60 vastaajaa kilpailijoista vastannut palautteisiin ja paljon on saatu kiitosta ja tietysti kehitysehdotuksia ja kilpailijoille tätä tehdään, niin pyritään totta kai ottamaan niistä onkea ja vastaamaan sitten toiveisiin, mitä siellä on palautteen muodossa sitten saatu. 2024 kisa käytiin tosi kovassa helteessä ja nyt on aika ääripäät sitten nähty. Eli ensimmäisenä vuonna oli se +4 astetta ja lähes räntäsade ja nyt sitten hellerajaa kutkuteltiin molempina päivinä lähes 30 astetta lämmintä ja tietysti tällainen aiheuttaa sitten erämaassa tietyt haasteet. Mutta hienosti meni siinäkin suhteessa. Nestettä tietysti kuluja, sen täydentäminen maastoon ja kilpailijoiden reppuun ja pulloihin niin aiheutti tiettyjä haasteita, mutta hyvä voimasena kilpailijat sieltä maastosta tuli, oli tosi raju keli. 2025 tapahtuma organisaatiolla kovasti jo pöydällä. Uutta on tulossa, voidaan tässä vaiheessa pikkasen paljastaa. Ja vanhaa tuttua meininkiä luvassa myös ensi kesänä. Tapahtuma-ajankohdaksi lyöty lukkoon 24-26. heinäkuuta. Ja tarkempi aikataulu viikonlopun ja matkakattauksen osalta tulee tässä ihan lähiaikoina. Mutta hei, kiitos paljon vielä osallistumisesta 24 tapahtumaan. Ja heitetään loppuun vielä pikku arvotus tulevasta. Eli KUT 25, 10 kirjainta, alkaa P:llä, juoksijat, jes, ollaan kuulolla. Mukavaa kesän jatkoa, syksyä kaikille. Pidetään lenkkarinauhat kireellä, ketjut kireellä ja pikkuhiljaa kohti ensi kautta ja lokakuussa laitetaan sitten ilmoittautumista tulille. Ollaan kuulolla. Moro!